Morjesta, täällä on PT Reino, ja kun toivottiin, niin nyt menen testaamaan Kuopiossa Energy-kuntosaliin. Ja Energyhän sijaitsee täällä saaristokaupungin alkupäässä Kumpusaaressa. Tässä näin, kuntokeskus Energy. Elikkä tässä on niin sanottua Pellan rantaa, josta menee saaristokatu tuonne saaristokaupunkiin päin. Ja tässä on sitten tämä Energy. Ja tämä Energy on sen verran iso ketju, että heillä on ollut varaa rakentaa ihan kokonainen talo tätä kuntosalia varten. Ja ihan pelkästään tästä talosta päätellen jo, niin tuolla on neliöitä sen verran paljon, että treenikalustoa siellä on vaikka minkälaista varmasti. Parkkipaikka löytyy tästä kulman takaa talon takaa puolelta. Tämmönen ihan hyvä parkkipaikka. Se on tärkeää nykyaikana olla tätä parkkitillaakin, niin tästä sitten mennään sisälle. Katellaan miltä siellä näyttää. Kuntosali, ryhmäliikunta, fysioterapia, hieronta, neurosonic. Kuntosali oli jaettu kahteen kerrokseen. Tässä näkyy ensin alakerran kuntosalia, joka on hieman pienempi, valoisampi, kirkkaampia värisävyjä ja ehkä sillä tavalla ajateltu teemaltaan, että on semmoisille kevyemmille treenaajille. Ja tässä näkyy sitten yläkerran kuntosali, joka on isompi, tummempaa värisävyä ja teemaltaan ehkä semmoinen tosi treenaajien sali, eli tavallaan kaksi eri kuntosalia tässä, mutta totta kai molempia voi käyttää ja hieman eri laitteita kummassakin. Ja kokonaisuudessaan treenikalustoahan täällä on todella paljon. Kuntosalilaitteita, näitä voimaharjoittelulaitteita on hyvin laajasti. Isot ikkunat, joista näkyy järvimaisema, aerobiset laitteet oli aseteltu näiden ikkunoiden eteen, niin voi katella maisemia samalla kun juoksee juoksumatolla. Vapaita painojakin oli etenkin täällä yläkerrassa runsaasti, oli pitkä rivi käsipainoja, monta räkkitelinettä. Sitten oli myös semmoista tyhjääkin tilaa jätetty, että oli semmoiset toiminnalliset kautta lämmittely-venyttelyalueet myös jätetty, mikä on todella hyvä. Ihan kaikkia treenivälineitä en ruvennut kuvaamaan tähän videolle, koska niitä on täällä niin paljon, mutta tässä näkyy muutama laite, mitä käytin omassa treenissä. Eli tein koko kropan treenin, joka alkoi hakkyykyllä, ja tässä kyseisessä laitteessa oli todella valtavan iso tuo jalkalevy, että on paljon valinnanvaraa, miten jalat siinä asettaa. Mutta jos haluaa mahdollisimman syvälle päästä tuossa kyykyssä menemään, niin kannattaa jalat olla aika alhaalla tuota levyä. Et itse halusin nimenomaan mahdollisimman pitkän liikeradan. Sitten tein reiden koukistusta maaten takareisille. Oikein hyvä peruslaite tämäkin. Sitten yläkropalle tuli tämmönen yläviistopunnerus, jossa tulee ylärintaa ja olkapäitä. Sitten yläselälle tämmöinen ylävetolaite. Ja nämä laitteet, mitä käytin, niin täysin toimivia hyvässä kunnossa. Sitten käytin hauiskääntölaitetta, ojentajalaitetta ja olkapäälle tämmöistä vipunostolaitetta. Nämä on semmoisia hieman harvinaisempia, mitä ei ihan joka kuntosalilta löydy. Eli täällä tosiaan oli laajasti näitä laitteita, että ei ollut pelkästään niitä yleisimpiä perusjuttuja, vaan vähän harvinaisempaakin laitteistoa. Ja siistit tilat, ei näkynyt pölykoiria missään nurkissa, että tässä vähän näkyy tuossa hauiskääntölaitteen ympärillä jotta muruja, mutta sille yleisesti ottaen niin hyvin siistiä kuitenkin. Pukkareista löytyy lukolliset kaapit, suihkut ja sauna myös. Sauna ei ole itselläni mikään semmoinen vaatimus kuntosalille, mutta onhan se tosi kiva plussa, jos semmoinen löytyy. Sitten oli myös erittäin iso lapsiparkki täällä. Täällä on ihan kivan kokoinen tuota lapsiparkki. Tämä on tuota erittäin hyvä plussa kyllä täällä. Ei ihan joka salilta löydy tämmöistä, varsinkaan näin monipuolista. Että täällä riittää kyllä tekemistä sillä aikaa, kun treenaa aikuiset. Tässä Energyn vieressä on tämmönen Pölhön saari, jossa on tuota
kuotiopaikka myös, niin tulin tähän ottamaan vielä muutaman drone-pätkän tähän, mutta tuolla näkyy oranssi rakennus Energy taustalla ja kuntosalihan oli erittäin hyvää, että sanoin tuossa lähtiessäni henkilökunnallekin vastaanotossa, että erittäin hyvää salia, kaikkea löytyy, ei tuosta nyt oikein hirveästi mitään huonoa sanottavaa keksi, että tietysti jotta erikoisempia laitteita, niin kuin aina voi olla monipuolisempi laitevalikoima, mutta kyllä tuo on Kuopion saleista monipuolisin. Kym99:lläkin on tosi monipuolisesti laitteita, mutta kyllä tuo taisi olla vielä hitusen laajempi. Ja sitten monia laitteita oli 2 tai jopa 3 kappaletta ja räkkitelineitä oli monia. Ja silleen, niin tuota, sekin mahtuu kyllä treenaamaan, että satoja ihmisiä mahtuu tuonne tuolla käymään, niin tuota, kyllä tuolle on annettava pisteitä 5/5. Mietin, että annanko 4.5, mutta se kuulostaa vähän liian vähältä, että kyllä tuo on kuitenkin sen verran niin tasokas, että 5/5 voi antaa. Mutta nyt on semmoinen juttu, että on saatava ruokaa, rupeaa muuten kohta taju lähtemään, niin tässä on mulla sianlihaa ja sitten riisiä ja noista tehdään vielä salaattia sitten lisäksi. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon, laita joku reaktio, oliko hyvää ja palataan seuraavissa. Moi!